No niin, eli hyvää huomenta, arvoisat kanavan katsojat. Syyskuun ensimmäinen päivä. Viimeinen kalastusvideo varmaan tältä kaudelta. Tulee, tosin tällä kertaa vieheet on ehkä isompia kuin tämän järven kalat. Mutta koska tein kirpparilöytöjä, aion kokeilla niitä. Ilmahan on todella hyvä. Ei ole enää liian kuuma ja muuta. Katsotaas. Katso taas, mitäs meillä on. Meillä on tämmösiä tuotteita. Kirppislöytöjä. Tämmösiä mörköjä. Tässä on ensimmäinen. Sitten toinen, eli jerk-itin tämmösiä 160 ml 70 grammaa. Sitten viimeisenä, tein vähäisimpänä tämmönen. No, eli siinä on, järvihän näyttää nyt aika tuuliselta. Vapaa on siinä, mutta tää on varmaan, tää on viimeisiä, varmaan tällä kaudella viimeisiä kalastuksia. Ei yhtään kalaa tänä kesänä, mutta silti mä toivon, että peukutatte, tilaatte kanavaa sun muuta. 18.10. tulee yksi vuosi täyteen ja vähän alle 500 video. On tullut vuoden aikana, eikä sitä edes niin kuin väännetty väkisin. Sitä on silloin tällöin väännetty. Enimmäkseen noita drone-kuvauksia ja RC-hommia, mutta kyllä tämä mahtuu tämmöistä muutakin asiaa näihin videoille. Että tämä nyt on ensimmäinen vuosi, on mennyt näissä ja vuosi on mennyt nopeasti. Jos ajatellaan, vuodessa 365 päivää, se on melkein 500 video väännetty. On se nyt ainakin enemmän kuin yksi video päivässä. Että kyllä mä toivoisin, että tilaisitte kanavaa ja peukuttaisitte ja muuta, niin saisi vähän lisää intoa. Että olen matkan alussa. Mutta sitä paitsi tänään on syyskuun eka päivä. Ilma on todella hyvä. Aurinko paistaa. Vedet on kyllä kylmentynyt selvästi. Et uimaakaan ei kyllä enää. Tosin mä yhden kerran tänä kesänä kävin uimassa. Vaikka vedet oli lämpimät. Se oli jotenkin, se oli liian kuumaa. Se ahdisti kyllä. Se oli todella kuumaa. Ei olisi uskonut, miten kuumaa on. Tai en tiedä. Täytyy nyt toivoa, että tällä kerralla tulisi edes yksi ahven tai joku. Että mullahan nyt tossa, no näyttää mulla tossa tommonen kiinni nyt, tommonen jakki. Jakki on nyt kiinni, että tuolla nyt voi tulla. Jos jotain tulee, niin tulee tuolla. Joo. Tämä ollaan tässä kalastamaan lauantain kunniaksi. Katsotaan nyt, vielä kun ilmat säilyy tämmöisenä, niin voi mökkeillä hyviä kalastaa. Mutta tää kyllä taitaa olla viimeinen kalastusvideo. Kyllä mä sit laitan vielä, jos tulee, mutta mä epäilen, että tää on viimeinen kalastusvideo tällä kohdalla. Tai se, peukuttakaa ja tilatkaa ihmeessä kanava, koska muuten millä mä pääsen tekemään mitään spesiaalivideoita. Ensimmäinen on tietysti 100 tilaajan raja, kun se tulee täyteen. Tai sanotaan 50 tilaajaa. Niin sit tulee jotain spesiaalia, kun on 50 tilaa. Nyt taitaa olla 18 tilaajaa. Että tilatkaa nyt äkkiä tää kanava. Edes näiden kalastusvideoiden takia mä pyydän, please. Näihin pliidemäisiin tunnelmiin. Tähän please.